ja tervetuloa takaisin Finnhunds Winter 2024 tapahtumaan. Ja täällähän meillä on seuraavaksi Squirrel Stapler luvassa. Olkaa vaan hyvä. Kiitos. Mä oon Vottov ja mä runaan tätä peliä ja mulla on maailman ennätys tässä. Saa tulla haastaa. Ja sitten mulla on tässä selostajana. Jami, terve. Kyllä, hänellä on podcasti. Ja lähdetäänkö me pelaamaan tätä. Tämä on siis, niin kuin tässä näkyy, tämä interaktiivinen pienriistan metästyssimulaattori. Elikkä tästä ei kannata välittää, mitä tuossa lukee. Mutta tämä David Simaskin tekemä indie metsästyspeli. Ja kun 3, 2, 1 ja lenkille. Lenkille. Ja kuten kaikissa hyvissä metästyspeleissä, niin tässä on juoni. Tulimme tänne pakon kaikkea, jotta rakkautemme kukoistaisi, mutta se ei kukoistanut. Katsokaa rakasteni. Kärpäset ovat tehneet hänestä rumaan ja märääntyneen. Olisipa hän yhtä kaunis kuin metsän oraavat. Ja siitähän se idea lähti, joten me lähdetään metästämään oraavia täältä. Siinä on myrkkyruoho. Kaikessa oli hykäisyydessä, ja siis tämähän on metsästyspeli. Tarkoitus on metsästää X määrä pieniä suloisia metsän olentoja ja nidota ne vaimoon päivän päätteeksi. Ja siitä saatiin ensimmäinen. Se oli ihan yllättävän hyvä. Aika hyvin perustui tohon, että me vaan oikeastaan vaan juostaan ympäriinsä ja käydään vähän vetämässä energiajuomaa, että me movement speed pysyy aika paljon kovempana kuin mitä se muuten pysyisi. Ja heti kun kuuluu korvasta jostain suunnasta sellainen pieni rapsutus, niin siellä suunnassa on orava ja sitten me käydään pistämällä sille nappikallon. Joo, piippu korvaa ja liipasin kämmeneen. Ja toivottavasti osutaan niihin kanssa. Se on melkoinen taitolaji, koska tässä pystyy myös tähtäämään tässä pelissä. Mutta se tähtääminen tekee sen, että sä et pysty juoksemaan yhtä aikaa, joten mutta eihän tämmöiselle vörömiehelle hirveästi totte, ei meidän tarvitse tähdätä, me vaan ammutaan lonkalta. Joo, ja se on paljon helpompaa. Joo, kyllä. Ei ole sen isompia ongelmia. Täällä on kaikenlaisia lappulippulappusia ympäriinsä tätä metikköä. Joka päivälle on muutama erilainen lappusia. Ne lappuset sisältää hauskoja lore-pätkiä, kuten myös orava-faktoja. Hei, onko sulla orava-faktoja? Mulla on orava-faktoja. Luenko täältä yhden? Anna mennä. Vaikka esimerkiksi sellainen hauska orava fakta, että oravat pystyvät selviytymään pudotuksen, jossa on 30 jalkaa ja pystyvät hyppäämään noin 20 jalkaa. Ja ne on jotain ei-metrisiä systeemejä. Vääriä. Ne on niitä vääriä systeemejä. Joo. Ekana päivänä meidän pitää saada metästettyä 4 ihan normi oravaa täältä. Tässä tullut sitten vähän tämmöistä pientä hassua twistiä tässä peli edetessä. Tämä on nyt ihan hirveän huono eka päivä, kun mulla on vasta 3 oravaa tälle. Mutta ei se mitään. Ja niiden oravien lisäksi meidän myös pitää kerätä geokätköt jokaiselta päivältä. Kyllä. Tämä on semmoinen kategoria. Ja en sillä, että mä olisin hirveästi valehellut mitään, mutta mä kysyn nyt ihan varmuuden vuoksi, että ne ei ole randomoiduissa paikoissa. Ei ole, ne on ihan tietyt paikat. Selvä. Terve. Hei, Patiku. Okei, täällä on paljon lähempänä, että saadaan vielä patruunat. Ja täällä on just löytynyt näitä energiajuomia ja patruunata niin tietyistä paikoista. Joo. Ja nyt meillä loppuu toi energiajuoma, niin huomataan, että vauhti puolittui. Joo, aika tollain hyvin niin näytetään, että näin siinä käy, jos se energiajuoma loppuu. Okei, tosta kotimatkalla tulee nyt se. Joo. Voittava arpa tässä. Nämä on ihan randomia, missä nämä oravat on. Että siinä voi käydä joko sille, että ne ottaa siinä kuistilla, että ammu minut. Tai sitten ne on täällä jossain kuusessa, niin kuin oravat normaalisti on. Siellä. Oi, kato, mikä laukki. Kato tää no-scope. Ihan tajuton mies. Kyllä, sitten kun on saalis saatu, niin lähdetään morottamaan vaimoa, joka tarvii nyt näitä oravia tullakseen vähän kauniimmaksi. Ja tarkat linjat on. Ja siinähän se pötkö. Vielä naps, yksi. Naps, naps. Ja ei kun unil. Ai. Kyllä. Niin jos
terävä silmäsimmät varmaan huomasi tuossa, että mitä oven pielessä lukee. Tässä on myös semmoinen ultimaattinen tavoite. Tuolla on tommoinen hauska huone ja keittiö on siellä. Siinähän lukee lontoon kielellä, että 5 päivässä Jumala tulee. Ja tänään me metästetään iso orava ja no, tässä mä tätä kutsua, että minä kuulen, että missä se on. Ja nyt meidän pitää juosta tuonne käteni osoittamaan suuntaan. Eli aika ärsyttävän kuulunen tollanen, sanotaan orava pilli. Ja se vastaa, se iso orava meillä, ja kohta nähdään, minkälainen jörkäle sieltä tulee vastaan. Ja oikeassa alakulmassa näkyy, että tarvitaan yksi XL-orava. Olisiko aikaa lukea yksi lahjoitus tässä Kyllä. välissä? Kun anna mennä. Täällä on tullut 16 euroa papulta. Vau, hienoa nähdä, että Suomessa tehdään vielä korkeatasoista speedrun-tapahtumaa ja niin isolla rahalla, että on varaa tarjota pelaajille stereoäänet. Terveisiä Hervannasta, PS, vitun oravat. Kiitos, Papu. Kiitos Papulle. Ja vielä täältä yksi isompi lahjoitus. Täältä on tullut 100 euroa Kiehuvillältä. Oho. Tästä vähän norpille rahaa. Ylimääräiset voi heittää Face-Offin klökirahastoon. Siinä on tää XL-orava. Siinä meni terveiset Faceille kanssa. Naps. Joo, me käytiin keräämässä se tuo geokätkö tuolta nurkasta. Kai. Enkös mä ottanut sen? Otinko minä? En minä tiedä. Okei, käyn mä vielä kaahtamassa. No, sillä välin kun me tehtiin se, tai tehdään se, niin mä lukasin tältä yhden nopsan faktan, että vuonna 2007 14 oravaa pidätettiin Iranissa. Meillä on pitkä matka, lue toinen, niin jos luetaan, tälle luetaan toinen. Täältä voisi vaikka tällainen, että oravat pystyvät syömään oman ruumiin painonsa ruokaa joka ikinen viikko. Sitten täällä on tällainen, että 15 oravaa on todistetusti subscribannut Spotifyssa State of Face-podcastiin. Mikä se semmonen podcasti on? Se on no, shillataan nyt. Anna mennä. Nyt on ruutuaika. Joo, nyt on ruutuaika. Okei, eli Voddov, hyvä herrasmies, ja minä, Jäm, me pidetään Spotifyssa sellaista speedrun-aiheista suomalaista podcastia kuin State of Face. Meillä on 2 jaksoa siellä, kannattaa käydä seuraamassa. Ja vaikka ette kuuntele, niin käykää seuraamassa, siitä on suuri apu. Otimaisen, joo. Kaikki hyvin. Ja vielä yksi orava pitäisi löytyä. Tulisikohan teille semmoinen harvinainen orava, kun tässä toisena päivänä pystyy tulemaan jo semmoisia harvinaisempia oravia. Ne on aika hupsun näköisiä. Ei, olisiko tuolla? Täällä joku rapistelee. Ei, se on ihan normi orava. Siellä. Oho, ohi. Nois. Ja sokkona. Sitten lähdetään himaa vaimon luo. Otetaan ensin tuo energiajuoma tuolta, kun siinä ei riitä. Ei riitä löpö. No ja sitten lähdetään reunaa pitkin vaan kipittelemään. Tässä siis on kartta tässä pelissä. Oho. No niin. Noin. Siitä löytyisi tuommoinen. Voisi katsoa tuosta niinku ohjeita, mutta eihän mä semmosia tarvii. Joo, eli tosiaan toi kartta, mikä tässä on, niin se on yllättävän iso loppujen lopuksi. Tää näyttää tämmöseltä aika metiköltä, mutta silloin tuolla on aika paljon tekemistä ja lukemista ja kaikenlaista hienoa. Nyt ollaan saavuttu kuitenkin takaisin kämpälle tämmöseen pikkuseen yksiöön, mikä tää nyt on. Ja käydään napsuttelemassa taas vähän vaimo komeeksi. Taksidermiä tänne näin. Naps. Noin, siinä vaimo sanoi, että en halua oravia, haluan nahkaa. Anna omaasi. Tässä on vähän semmoinen syvempikin tarina tälle pelille, että siinä kävi vähän semmoinen pieni accidentti tässä perheessä. Ja sitten päästään päivä 3 ja täällä tulee taas uusi orava tyyppi. Kato, siellä on peissikurre, kuulitko? Se on tuossa ihan pihalla. Peissikurre. Kyllä, se on peissikurre-patterni. Oli tuossa. Ja siellä on
Tältäkin kuuluu rapina ja murina. Oiskohan se iso orava? Se on muuten hirveen iso orava. Järkyttävän kokoinen orava. Mä katson, se isokin löytyy tosta. Nyt on. Täällähän on hirveen. Okei, niitä murisa on molemmissa korvissa. Tämä ei ole ihan hyvä juttu. Kato siellä. Kato. Jekku! Oi, hieno wave dash. Nyt on aika näppärä OPM, eli orava per sekunti. Että siellä on yksi tuominen. Nuo orava karhuja siis. Minäpä demonstroin, miten käy, kun niitä koskettaa. Ja siellä on myös tosiaan vasemmassa alakulmassa on tuo elämä.palkki, että tässä voi kuolla myös tosiaan oraville. Joo, ja tommosia erilaisiakin riesa-oravia kyllä löytyy, mutta vähän myöhemmin nähdään. Toivottavasti ei nähdä, mutta katsotaan niitä sitten. Ja tuossa on joku ihme uhrausrinki, Stonehenge, joo. En tiedä. Se on joku laittanut ESn tommosen pienen pentagrammin sisälle, jos astut sen sisälle, niin sä kärsit siitä jotain psychic damagea tai jotain. Pitäis vaan löytää niitä ihan semmosia vähemmän punaisia oravia täältä metästä. Onko tuos? Mistä se rapisteli? Päättäkö joku monot päälle? Mä tiiin. Sä oot tulossa hulluks. Mä lukasin nopsaa päivä kolmosen orava faktan. Anna mennä. Oota, mä en suomenna tän mielessäni. Voit sä kertoa sen meille myös? Oravat pystyvät kasvattamaan takaisin menneitä raajoja, mutta siinä voi mennä useampi vuosi. Ja sitten tässä lapun alapuolella lukee, että energy drink 10, koska screenshotin aikana on ollut 10 sekkaa härinää jäljellä. En osu. Ja tuolla on jo vasemmalla on yksi. Kato, siinä on tuplakurre! Oi, sillä oi. On kaksi häntä ja kaksi päätä. Siitä saa kaksi pistettä. Peissikurre. Joo, ja sitten suunnataan taas himaa. Ja tuohan oli siis ihan manipuloitu. Kyllä, joo. No niin, minäpä sitten muuten neljäntenä päivänä kurremanipi. Jospa saatais sitä hyvää päivä sitten. Se on pikseli ja freimin tarkka temppu, niin se saattaa olla, että se ei välttämättä osu. Niin, niin. On, on. Mm. Se onnistuu ainoastaan Eurooppa-versiolla. Noin, mutta tänä päivänä myös mennäänkin keittiin, kun vaimo on laittanut ruokaa ilmeisesti tänne. Vähän laaskan näköisesti, mutta tuuan sille näitä oravia kaunistamaan hänen kehoaan. Melkoinen kärryt. Ei kun taas unille. Pitäisikö meidän tänä päivänä käydä tekemässä syntiä? Pitäisikö käydä? Kyllä. Tuolla on semmonen pieni maja, missä voi tehdä syntiä. Sinful Shack nimellä. Siinä ei ole kauheasti spoilattavaa, että mitä siellä syntimökissä tehdään. Okei, maailman ennätys meni siinä. Rip. No niin. Eli nyt taas soitellaan tää orava pilliä. Ja joo. No, sieltä tullut joku iso orava vastaan. Kato. Joo, tämä vähän väärittää, että mihinkä suuntaan tässä kannattaa lähteä ylipäätään. Jos kuulee se iso orava, niin se kannattaa yleensä käydä hakemassa ekan. Se on täällä suunnilla, millekä ollaan muuten, niin menossa hakemaan sitä geokätköä. Mä katson, siellä on vartija teille. Oh, hiljaa. Tää on vähän tunny. No, joo, kiitos. Tossa on tollanen ihmeellinen kohta, missä toi ei. Geokätkö on jollain todella tarkalla korkeusarvolla tossa kiven päällä. No, siellä on haamuorava. Ne on nuo kolette oravien haamut tulee kostamaan meille. Nekin tekee pienen määrän damagea sille. No, siellä on tuommoinen. Täällä on sitten se iso orava. Ja siinä. Oi, kato tää. Oi. Näin jo sää kehittää. Voidaan esittää, että sä osuit sen. Kiitos. Sitten me pitäis löytää loput oravat. No, tää pilliä huutto ihan vaan kiusatakseni teitä. Niin, mitä ajattelit tähän asialle? Ihan järkyttävä narskutus. Mikäs tiellä yökkäili? 30 katsojaa lähti tossa välissä. Hei, come on. Siellä, kato.
Näin tätä pitäisi pelata tää peli. Se oli normi, katsoin, että se oli tupla, mutta eipä ollu. Lähetään sinne syntimajalle. Oi oi. Syntisonni. Joo. Siellähän se meidän maja ompi. Tuosta saa vaan pisteitä. Oikeassa yläkulmassa näkyy pistelaskuri. Niin meillä on vasta 2 oraavaa tälle päivään, herran jukar. Tää kohta tulee ihan hullut manipit, niin... Joo. Joo, toi oli tommonen. Koitetaan saa spawnaamaan ne tuonne taakse tähän meteliä ja ne spawnaa sitten niinku taakse sinne. You know. Niin se menee. Half-Lifeista tuttu. Joo, ihan oikeesta vetästyksessä toimii kans. Nää on kyllä aika tyhjä mehtän näistä. On kyllä aika. Jokin tuolla huutta, mutta... Aa, siinä on. Hei, näytetäänpä sitä. Nämä muuten pystyy tuhoamaan. Ammukko minä ohi just sille? Ai. Ah, siellä muuten oikein. Oi. Pyssy on tyhjä. Siellä. Nice. Ja multa loppui se energiajuoma. Oh no. Mihinkäs suuntaan mennessä lähtee? Se luovutti. Se ei jaksanut yrittää enää. Se katto suoraan päin ja totesi, että... Tee se. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei susta ole miestä siihen. No nyt voidaan kipitellä tällä vähän hittamia. Olis ollut varmaan lähenäpänä tuolla, mutta... Ui, kato, vaiva tuli meitä. Joo, tässä on tämmösiä pieniä kauhuelementtejä. Sanotaan nyt se, että... Mutta tässä on noita jumpscareja, mutta ne on täysin äänettömiä. Että tämä on ihan vaan... Sä hiljaa hiivit täällä metässä ja... Metässä sen tää oravia. Yhtäkkiä vaimo hiipii sun selän taakse tuolle. Ja 2 oravaa pitäisi vielä löytää. Okei, vitospäivän pitää olla aika pirun nopeasti. Ei voi mennä huonommin kuin GDDs. Ei. Vaan 25 minuuttia yli. Se nyt johtui ihan näistä monoäänestä, kun ne oravat oli minun pään sisällä. Niin. Tää on muuten väärä muoto. Tuokin on väärä muoto. Vielä. No niin. Kato, se on tupla vielä. Oi. Onko täydellinen? Terve. Ja vitospäivä menee sit ihan niinku minuutis. Kyllä. Helppo. Kiitos. Helppo homma. No tosiaan, maailman ennätys tässä all geocaches kategoriassa on 12 minuuttia ja 9 sekuntia. Some of bestit on 10 minuuttia tasaa, niin sieltä saapii lähteä hakemaan. Se on ihan ilmanen. Suosittelen kaikille. Tämä taitaa olla 8 euron peli. Kuinka paljon sulla on pelitunteja 8 euron pelissä? Yli 20. On se mun mielestä jo. Se on maksanut itsensä takaisin kyllä. On. Ja Jumala tulee tosiaan tänään. God is coming today. Oota, otetaan se kurrema niippi tuosta. Tää on normalisoitu momentti. Ja sit menti. Kato, tuplat sieltä. Joo. Taisin manipuloida väärän pikseliin osuun. No. Annetaan anteeksi. Kyllä siinä on matkalla. Tää pyörii normi. Kuitenkin 530 freimiä sekunnissa. Et... Ei kun niin, jotain 120 freimiä. Mä olisin siihen pikseliin niin. Ampua. Perhana PC-pelaajat. Pitää näitä kalliita näyttöjään käyttää. Jos tää on tosiaan se viimeinen päivä, niin luetaan täältä 5. päivän orava fakta ja myöskin oma suosikki. Niin, maailmassa on enemmän oravia kuin sinulla on luoteja. Fakta. Kukaan ei voi todistaa vääräksi. No niin, nyt kuulostaa. Kuulostaa isolta kaverilta. Noin. Ja sitten vielä 2 oravaa ja... Kehokätkö. Oliko tuo murisko se? Ei murisko. Hyvä. Se ei ole kiittää hirvetä kyytiä. Peissikurre. No niin, come on. Ei, se on tyhjä. Missä on luoteja? Tuolla. Katsokas tää. Sä annoit vaan sille vähän toivon rippeitä. Vähän siimaa. Hetkinen. Tuossa on 1. Sitten mä kuulin toisen nyt täällä. Apua, missä mä oon? Mä oon täällä. Okei.
Montako näitä on? Ei juman kekkura. Oi! Ei! Et tule. Pikku se murisoo korva käytävässä toi. Kyllä mulla on 3 luotia, se riittää sen tappamiseen. Oi oi. Se meni ohi. Ai, ei, ai, pysy ai. Siinä! Pysy ei. Siinä! Et tule tänne! Mene pois! En aloita päivää alusta, mulla on liikaa rapia. Sieltä tuli tuo haamuorava. Siinä oli vähän kinkkinen tilanne. Otetaan päivä alusta. Ei tässä on, ei muuten ole mikään kiire. Super Mario-pelaajat kerkee kyllä odottamaan. Joo, ymmärtääkseni ollaan aika... Kato, terve sullekin, hei. Ärsyttääkö joku aamu? Montako sä tarvit? Ärsyttääkö joku aamu käy näin? Niin, hyvää huomenta naapuri. Naapuri tulee ja heti laakin aamu. Minä en osaa saada 20 hertsille sitä tehdä. Niin, ja se... Eiku, oho, taas osua siihen. No voi jumma. Pesää tyhjä, hyvä ampu. Okei, nyt tehdään tämmönen reititys. Paitsi jos se huuttaa tuota takaa tietysti. Niin, muuten nuo kaikki orava faktat, mitä toi kuulitte, ne on oikeesti vaan hummereista. Kyllä. Ne ei oo oikeita orava faktoja, ne on hummerifaktoja. Paljastetaan se nytten tässä, että teitä on koijattu. Ja ne löytyy täältä pelin sisältä. Ne myös kertoo, että mitenkä oravat pystyy nylkemään ihmisen syömällä sen lihan luun ympäriltä. Kato, terve. Siellä mä näkään hakemassa tuon energiajuomen sitten niittaamassa sen. Tosiaan, jos... Niin, aika tulloo sitten, kun mä kerään nyt viimeisen oravan. Niitä nyt on vielä 3. Kaksi. Niin, tosiaan, jos tässä nyt kerää kaikki geokätkätkin, niin kuin tuossa tehtiin, niin tuossa läsähti ruuttuu sellainen teksti, missä luki, että Giant Squirrel Mode now activated, vai miten open, vai miten... Joo, kyllä. Että tässä niin kuin pystyy muokkaamaan lisää pelimuotoja. Että... Ei, ohi meni. Ja sitten pitää osua se vika. No niin, viimeinen orava. Cool. Sieltä. No niin. Ja aika tulla noniin. Ihan just. Aika. Eiköhän me oteta jumala, kun tätä ei tosiaan pysty skippaamaan. Tätä ei pysty skippaamaan mitenkään. 2 minuuttia aina. Kyllä. Kyllähän nyt yhden jumala ottaa kuitenkin sen aikaan. Se nyt ei ihan joka päivä tule käymään. Joo, se oli semmonen runi, tulkaa haastaa, jos ette tuu, ootte nössöjä. Tää on ihan hauska speedrun-peli, jos haluaa vaan grindata jotain tosi tyhmää. Paljon sulla on onnistumisprosentti livesplitissä? Alle 10. Ja kuinka monta yriä? Se taisi olla jotain 270 yritystä taisi mulla olla. Ja siinä oli joku 22 runia, mitä mulla oli mennyt niin kuin maaliin asti, ja siitä varmaan 15 oli... No-resettejä ihan vaan reenin takia. Joo, aika pienellä kynnyksellä voi ruveta runnaa tätä peliä. Tää meinaa ihan puhtaasti tuuripohjainen. Joo, terveiset sinne ykköspäivälle. Niin no. Onhan toi aikamoinen sellainen kärsivällisyystesti. Kyllä. Et jaksaako odottaa se. Aika monet runit päättyy siihen ekaan päivään, kun toteet. Että... Mitäs sulla on sointuja sieltä kuullut? Mä mietin, että onko toi mun päässä vai kuuleeko muut? Kuka sieltä tulee? Onko se vytsi? Mistä se tulee? Tuleeko se tuolta? Niin tää on kyllä, että tämä 2 minuuttia on paljon parempi kuin se 3 päivää, mitä sillä... Eiku niin, ei se ollut jumala. Se on se toinen Jeppe. Kyllä. Jumala tulee ihan just. On muuten paljon pisteitä. Jumala on täällä! Missä? Missä Jumala? Lähetään ehtimään. Täällä se.
Niin, here. Missä? Ei, ei ole tuolla. Varmaan... Oi, oi, oi! Joo, se oli semmonen peli. Kiitoksia vaan Finruns. Kiitoksia kaikki ja käykää kuuntelemassa State of Pace. Ja seuratkaa. Se on käsky. Ja uhkaus. Kiitoksia tästä hunnista, Vodom. Ja siirrymme pienelle tauolle ja seuraavaksi luvassa ahkade pelejä, pysykää linjoilla.